Iltaa kaikille ja mä tuossa kissojen ja koirien kanssa nyt kävin meikäläisen DVD-hyllyä läpi. DVD-hyllyä kävin niin hurjasti läpi, kun mun piti, mä ajattelin, että mä etin yhden leffan, kun mä näin sen tuossa viimeksi yhden leffan. Mä näin sen leffan viimeksi, kun mä tota hyllystä otin. Kun mä tiedän, missä mun yksi leffa oli tuolla hyllyssä. Missä mun elokuva oli tuolla hyllyssä, niin Polkupyörän varas elokuvaa. Mä otin tuota hyllystä ja mä näin yhden leffan tuolla hyllyssä. Mutta nyt kun mä rupesin etsiä sitä, niin en löydä sitä millään. En sitten millään löydä sitä. Kyllä se mulla on, jos on se tuossa hollilla on, mutta kun mä en vaan löydä sitä mistään. Mä en sitä vaan minä en sitä kerta kaikkiaan löydä. Mä kävin noin kaikki laatikot läpi, mitä mulla tuossa nyt tuolla hyllyssä aika lailla leffoja on, niin kävin aika lailla läpi noin leffat läpi tuolta, noin hyllyt tuolta, niin mä en löytänyt sitä. En löytänyt se mistä. En löytänyt. Ja viimeksi kun mä sitä kattelin, niin en ottanut sitä hyllystä pois. Hitto, kun mä en ottanut sitä pois. Mä ajattelin, että en mä tarvii sitä. Nyt mä etsin sitä kissojen. Ja nyt mä etsin sitä kuin kissojen ja koirien kanssa. Enkä löydä millään sitä. Mä täytyy vielä uudestaan kohta lähteä. En mä nyt vielä tänään jaksa enää. Mä katson huomenna, jos mä kerkiän. Etsin sen vielä. Semmoisen elokuvan kuin Kärpästen herra. Semmoinen elokuva kuin Kärpästen herra. Mulla on se elokuva. Niin mä etsin sen vielä. Mulla löytyy se leffa, mä oon nähnyt sen kannet. Että mulla on se. Mut kun mä en nyt löydä sitä. Mä en tiedä miten huonosti mä oon noin elokuvat kattonut. Kun mä en vaan löydä sitä. Mä katoin kaikki. Että tossa se voisi olla, niin ei ole. Ja sit seuraava laatikko, ei. Ja painaa niin pirusti noin laatikot, kun niitä nostelee tuota ylhäältä. Noita leffalaatikoita tuolta painelee. Painottaa noita elokuvalaatikoita tuolta niin, että lähtee, niin painaa niin pirusti, kun mä noin kaikki käynyt läpi. Tuon joulupussukalaatikon mä kävin läpi, noin kaikki mä oon käynyt läpi. Ei löydy. Se nyt vaan niinku on jossakin. Se on nyt jossakin. Silloin kun sitä etitään, niin se ei löydy, mutta silloin kun mä en etti sitä, mä löydän sen. Mutta nyt kun mä etsin sen, kun mä muistin heti sen nimenkin, ja mä yritin etsiä sitä, että tuolla se on jossakin, niin en löydä, en millään. Ja alkoi vähän hermot olemaan kireillä, kun mä katson kaikki läpi, kaikki, etin ja ei löydy, jäi ja painaa niin perkeleesti noin leffalaatikot tuo, kun mä niitä käyn läpi. En löydä, en millään, ei sitä millään. Joo, mutta tänä yönä mä en sitä enää ettikään. Kun mä olisin ehkä kattonut sen. Mutta sitten mä joudun tyytyyn toiseen elokuvaan, jonka mä voisin katsoa sitten. Mulla on pari vaihtoehtoa, mitä mä voisin katsoa tosta. Murha valkoisessa talossa. Tai sitten toi Ingmar Bergman. Kasvot on yksi. Denzel Washingtonin viimeinen keikka. Denzel Washingtonista viimeinen keikka olisi siinä. Tai sitten tarjolla olisi Kevin Baconin elokuva The Darkness. Semmoinen elokuva olisi tarjolla sitten. Olisi tuossa vielä tarjolla, kun ei sitten. Sitten mä löysin vielä kunnon hyvän elokuva, Robin Hood. Hyvä elokuva siinä. Ja sitten olisi tämmönenkin piirretty Blu-rayina, mutta tää Blu-ray piirretty. Mutta tässä tarvitaan, voi katsoa 3D-näkin sen. Joo, en löytänyt sitä Kärpäsen herraa, vaikka mä etsin sitä oikein kunnolla. Niin. Sitten tuossa olisi vielä yksi elokuva, mikä kans olisi katsottavissa. Risto. Se olisi Risto-elokuva, joka olisi katsottavissa siinä. Mutta sitten olisi tämmöinen hauska elokuva kuin
kuin kiimaiset poliisit. Ois yksi, mitä mä ajattelin, että mä katson tän ensiksi. Sitten mä ajattelin, että jos mä katson ton jomman kumman, Kärpästen herra tai Kiimaiset poliisit, Jouko Turkan elokuva TV2:lle. Hitto, kun mä pyörin nää väärät lasit päässä, kun en muista aina vaihtaa. Mulla jää aina väärät lasit päähän, kun mä nyt tässä esittelin elokuvia. Niin nyt mulla oli ihan väärät lasit päässä. Mitä mä pystyn edes näkemään? Ei noin näe kunnolla mitään. No niin, nyt Johan lähtee, mutta ei, nää on saatana paskaset. Voi jumalan kautta, kun nää on paskaset. No niin, ihan tahmaiset, ihan. Nämä lasit menee niin iholle, että nää on heti paskaset, nää lasit. Kun nää menee ihan tänne silmille. Mut sit kun mulla on noi toiset lasit, ne ei mene niin silmille, kun toi nenä tyyny estää mennä silmille. Näin se menee, nenä tyyny estää, mutta nää on taas, nää tulee niin iholle. Kun yleensä, kun lasit laittaa, niin tänne jää semmonen ilmarako. Tänne. Tätä tulee ilma. Mutta näin. Ne ei mene ihan tonne silmille, mutta sit kun nämä aurinkolasit laittaa, niin nämä menee ihan kiinni. Näissä ei ole mitään täällä. Semmoista ilmarakoa täällä. Että se, näin. Niin. Sitten tämmöstä. Sitten tässä lukee tämmönenkin tässä. Lukee tämmönenkin tässä kannessa, että näin, eli rangaistukseksi Suomen kansalle vierasmaalaisten poliisisarjojen palvonnasta. No ei se ei ollut se juttu, se ei ollut se, mikä pitää paikkansa, tämä pitää ihan paikkansa. Mitä pahaa kansa on tehnyt, kun sitä rangaistaan? Ettei vaan ole hallituksen... Mitä pahaa kansa on tehnyt, että sitä rangaistaan? Ettei vaan hallituksella ole sormensa pelissä. Näin se menee. Toi pitää ihan paikkansa. Nyt se pitää ihan paikkansa tämä juttu. Tämä teksti tässä, että mitä pahaa kansa on tehnyt, kun sitä rangaistaan. Ettei vaan hallituksella ole sormet pelissä. Näin se menee. Näin, mutta joo. Mietin, että katsonko mä kiimaista poliisisarjaa. 5x58 minuuttia. Lasketaan nopeasti. Missä se täällä nyt on? En mä näillä mitään näillä noilla. Noillahan mä en näe mitään noilla laseilla nytten. Niin. Noni, Johan rupeaa näkemään, että missä se mun... Noni. 5x. Oliko se nyt 58 minuuttia? 2 tuntia 90 minuuttia kestää kokonaisuudessaan, mutta... Mut joo, tällässä tähän... yöhön sitten, että ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja katsellaan ja näkyillään taas, miten tää yö tästä menee tästä, niin mä kyllä etsin ton elokuvan vielä jossakin vaiheessa, ton Kärpästen herra, mä etsin sen vielä, vaikka menis kuinka kauan mun ettiessä tossa tosta kasasta tuolla, niin mä kyllä sen etsin, vaikka siinä menis kuinka kauan, niin mä etsin sen näin, kun siinä se on. Missään muualla se ei ole, tuo arkussakaan se ei ole. Sen mä tiedän, että se ei ole missään muualla kuin hyllyssä. Elokuva hyllyssä se on. Mut joo, ei tässä mitään muuta kuin tämmöistä tällä kertaa tähän iltaan. Että tällaista etsin tällä kertaa. Ei löytynyt vielä, mutta kyllä se vielä löytyy. Näihin kuviin ja tunnelemiin.